Terve, olen Rami Virlander, toimin kestävyysjuoksun lajivalmentajana Suomen Urheiluliitolla ja tässä Pajulahdessa kestävyyden kehittäjänä kestävyyteen liittyviä asioita tehdään. Minkälaisia urheilijoita täällä autat? No, Pajulahdessa tietysti on kirjo iso, eli meillähän on keskittynyt kestävyysjuoksun maajoukkueen valmennuksen toimintaan tähän. Tässä leirittää paljon maajoukkueurheilijoita ja sitten meillä on tässä Lahdessa, Lahden Ahkeran ja Pajulahdessa harjoittelevia urheilijoita eri tasoisia ja myöskin voivat sitten auttaa toisiaan. Ja sitten mulla on tietysti henkilökohtaisesti valmennettavia tässä myös. Keitä urheilijoita sinulla on kaksoisuralla? No, omista valmennettavista Inka Peltola opiskelee tässä Salpauksessa eläinpuolella ja sitten on Aras Ahmad Gul, joka aikaisemmin opiskeli autoalaa ja on nyt tässä liikenneohjauksen perustutkinnolla Pajulahdessa. Mitenkä urheilu ja opiskelu yhdistyy Lahdessa kaksoisuralla? Kyllä voi sanoa, että nyt mitä omiakin kokemuksia omien valmennettavien kanssa tässä on ollut, niin on hyvä mahdollisuus yhdistää urheilua ja opiskelua, että myöskin niin kuin lukion ulkopuolella oleville, ammattipuolella oleville, niin on järjestynyt tosi hyvin näitä aamuvalmennustunteja ja saatu sovittua erityisjärjestelyjä siihen, että harjoittelu toimii siinä opiskelun kanssa hyvin yhteen. Mites? Vieläkö Lahteen ja Lahden kaksoisuraopintoihin ja urheilemaan mahtuu nuoria urheilijoita? Kyllä tänne mahtuu hyvin lisää myöskin, eli kestävyysjuoksusta voi sanoa, että letkaahan mahtuu aina ja järjestyy apuja. Ja meillä on hyvä tilanne myös valmennuksen suhteen, että valmentajia on aika paljon ja uskon, että on myös kykyä vastaanottaa ja ottaa lisää valmennukseen. Sen suhteen on hyvä tilanne. Ja ei pelkästään kestävyysjuoksijoita, vaan myös kaikista lajeista ilmeisesti voi hakea Lahteen opiskelemaan ja urheilemaan ja hyödyntämään tätä kaksoisuramahdollisuutta. Aivan ehdottomasti. Tässä on myös tämä 330 metrin halli käytössä koko ajan, mikä on hyvä mahdollisuus tietysti, että harjoituspaikat löytyy jatkuvasti. Hyvä. Kiitoksia ja ei muuta kuin kaksoisuralle itse kukin. Kannustan siihen vahvasti.